Soitan suosikkikappaleita sinne vuorokauden, joka päivä, koko viikon, vuosikauden. Alivieskan vapaamuurareiden salainen vuosikokous ensi sunnuntaina. Asialistalla muun muassa uusien jäsenten initiaatioriittejä ja kultaisia suihkeiden puristuksia. Ensi sunnuntaina tutussa paikassa, älä kerro kenellekään. Alivieskan UFO-kontaktihenkilöiden yhteistyöryhmä on perustanut viimein yhdistyksen. Oletko tullut ufojen sieppaamaksi? Tai nähnyt ufoista pelottavia unia? Olipa kokemuksesi millainen tahansa, voit Alivieskan UFO-kontaktit ryn kautta jakaa kokemuksia kaltaistesi kanssa. Ota yhteyttä meihin soittamalla numeroon 245 283 tai lähettämällä yhteystietosi meille postitse osoitteeseen Alivieskan UFO-kontaktit ry, Koivistankuja 4 92500 Alivieskan. Jyrmikkö päätä ja vaivaako armoton kankkunen? Ei hätää. Ilokaasu Ojutkangas on avannut uuden klinikan Ouluun. Enää ei tarvitse matkustaa Helsinkiin asti, vaan apu löytyy Oulun uudesta klinikasta, jossa ammattitaitoinen henkilökuntamme hoitavat suuremmatkin kakkuset alta aikayksikön. Tule Ojutkankaan klinikalle Ouluun. Iloinen mieli Ilokaasulla. Ojutkangas. Kaikki kotitalouden ruoka- ja päivittäistavaratarpeet teille tarjoaa Teimon kauppa Alivieskan tien varrella. Tervetuloa kokemaan läheltä ja kaukaa sekä rovasti että turisti. TV:stä tuttu kauniit ja rohkeat jäätelö nyt kaupoissa. Makuina suklaamokka ja cheesecake Amerikan tyyliin. Fantastisen hyvää. Tästä Ritkekin tykkää. Tarviiko Sonnisen lypsyä tai lampaasi perintää? Sovittaja Erkki Armas Hokkanen on palveluksessanne 40 vuoden kokemuksella. Riukkat kädet ja raaka työ. Erkki Armas, vaikeudet lyö. Sinä kuuntelet Toive-radiota. Soitamme suosikkikappaleitasi ympäri vuorokauden, joka päivä, koko viikon, vuosikauden. Alivieskan UFO-kontaktihenkilöiden yhteistyöryhmä on perustanut viimein yhdistyksen. Oletko tullut ufojen sieppaamaksi? Tai nähnyt ufoista pelottavia unia? Olipa kokemuksesi millainen tahansa, voit Alivieskan UFO-kontaktit ryn kautta jakaa kokemuksia kaltaistesi kanssa. Ota yhteyttä meihin soittamalla numeroon 245 283 tai lähettämällä yhteystietosi meille postitse osoitteeseen Alivieskan UFO-kontaktit ry, Koivistankuja 4 92500 Alivieska. Alivieskan vapaamuurareiden salainen vuosikokous ensi sunnuntaina. Asialistalla muun muassa uusien jäsenten initiaatioriittejä ja kultaisia suihkeiden puristuksia. Ensi sunnuntaina tutussa paikassa, älä kerro kenellekään. Sinä kuuntelet Toive-radiota. Soitamme suosikkikappaleitasi ympäri vuorokauden, joka päivä, koko viikon, vuosikauden. Alivieskan UFO-kontaktihenkilöiden yhteistyöryhmä on perustanut viimein yhdistyksen. Oletko tullut ufojen sieppaamaksi? Tai nähnyt ufoista pelottavia unia? Olipa kokemuksesi millainen tahansa, voit Alivieskan UFO-kontaktit ryn kautta jakaa kokemuksia kaltaistesi kanssa. Ota yhteyttä meihin soittamalla numeroon 245 283
tai lähettämällä yhteistietosi meille postitse osoitteeseen Alivieskan ufokontaktit ry, toimistankojan 4 92500 Alivieska. Tätä keikkaa et voi jättää väliin. Nivalan Tuiskulassa 15. heinäkuuta. E-Type, DJ Movo ja Captain Jack. Lämmittelijänä Alivieskan oma poika Rauski. Varaa nopeasti oma lippusi numerosta 0700 5234 523. Tuiskulassa nähdään. TV:stä tuttu kauniit ja rohkeat jäätelö nyt kaupoissa. Makuina suklaamokka ja cheesecake Amerikan tyyliin. Fantastisen hyvää. Tästä Ritkekin tykkää. Onko kutinaa tarvausalusta? Vaivaako häpytäin? Ei hätää. Osta uutta Pubisil häpytäiden poista tärpättiä. Tilaa heti numerosta 0700 525 625. Pubisil häpytäiden poistaja. Pubisil, happy birthday. TV:stä tuttu kauniit ja rohkeat jäätelö nyt kaupoissa. Makuina suklaamokka ja cheesecake Amerikan tyyliin. Fantastisen hyvää. Tästä Ritkekin tykkää. Tarviiko Sonnisen lypsyä tai lampaasi perintää? Sovittaja Erkki Armas Hokkanen on palveluksessanne 40 vuoden kokemuksella. Liuskat kädet ja raaka työ. Erkki Armas vaikeudet lyö. Kaikki kotitalouden ruoka- ja päivittäistavaran teille tarjoaa Teemon kauppa Alivieskan tien varrella. Tervetuloa kokemaan läheltä ja kaukaa sekä rovasti että turisti. Olet kyllä yksi kyrvän syylä. Alivieskan vapaamuurareen salainen vuosikokous ensi sunnuntaina. Asialistalla muun muassa uusien jäsenten initiaatioriittejä ja kultaisia suitteiden puristuksia. Ensi sunnuntaina tutussa paikassa, älä kerro kenellekään. Onko kutinaa tarvaosastossa? Vaivaako häpytäin? Ei hätää. Osta uutta Pubisil häpytäiden poista tärpättiä. Tilaa heti numerosta 0700 525 625. Pubisil häpytäiden poistaja. Pubisil, happy birthday. Tätä keikkaa et voi jättää väliin. Nivalan Tuiskulassa 15. heinäkuuta. E-Type, DJ Movo ja Captain Jack. Lämmittelijänä Alivieskan oma poika Rauski. Varaa nopeasti oma lippusi numerosta 0700 5234 523.
Painu vittuun saa. Voi vittujen kevää. Vitun muu.